Nyt. Mihin se vesi sen mikin? Joo, mä tarvitsen puheen. Tää tekee jonkun eksoottisemmaksi tää homman matala-ääninen mies ja kauhea mustis vaatteessa. Niin, anteeksi nyt taas kerran, että me ollaan tässä, mutta ja sit vieläpä niin, että me itse tyrkytimme itseämme. Ja kun viime vuotta ajatellen, niin täällä oli vain yksi mies, mutta se oli paljon komiempi kuin me yhteensä. Mutta me oltiin 2011, ja jos joku muistaa vielä, niin me annettiin silloin Mailaan valintaohjeita. Ja nyt kun mä olen tässä vuoden päästä katsellut ja vallankin kentän kuntoon silloin tällöin, niin nyt me annetaankin etikettiohjeita pääasiassa tässä laulussamme. Ja tää on niinku somerolaistenkin kunniaksi, kun tässä on Monosen nuotti. Semmoinen, jos joku on kuullut semmoisen laulun kuin Satumaa tango, niin tän pitäisi olla sen nuotin meneväinen. Ja sitten tässä muistellaan vähän yhtä ja toista ihmistä hiukan. Ja sit mun täytyy viimeksi pyytää kapteeni Terjolta anteeksi, mä sanon hän yhdessä vaiheessa vanhaksi, mutta se on vanha sana on lainausmerkeistä tässä mun paperissani. Ja sit alkoi. Anna käänimastereille upeille, Konstalle sekä
toimikelpo kentän hoitojoukkue. Kentän kunkkuina he häärää, älä häiritse. Loppuvärssyn kunniaksen saavat kapteeni. Vanha Terjo, uusi Anne, käytöseksperti. Ja Määttäs Pirkolle me suodaan uusi titteli. Täs alkaen hän on Salogolfin Lady Majuri. Näin juhlavasti uusi golfikausi alkaakoon. Sen kunniaksi innoin jäsenistö hurratkoon. Kolminkertainen hei-huuto 1, 2, 3. Hei! Hei! Hän huusi ruotsiksi.